Taylor lähtee laukomaan ja oikein hyvä laukaus tuleekin. Vasempaan laitaan Taylor. Taylor löytää loistavasti siinä linjan takana ja peli on 1-1! Maaginen syöttö Robert Taylorilta. Sitten veipää syöttö ja Robert Taylor lähtee kaukoon! Herranen aika! Torvela pitkä avaus sinne maaliin, josta että pääsee Taylor vedolle ja paha veto onkin ja siellä on maalin vasempaan ylänurkkaan tulee tuo veto, se oli Taylorilta todella hieno tykki. Taylor, nyt olisi tilaa siellä Ropsi nyökättää Taylorin jolla tullaan ja laukaus lähtee, mutta yli menee. Heittää sen linjan taakse, sinne painaa Robert Taylor. Taylorin keskitys siihen maalille ja sitten on paikkaa, mutta ei onnistu Saku Ylätupa siirtämään kotijoukkuetta 1-0 johtoon. Vai lähteekö vetämään tuosta suoraan? Valensis on ainoa pelaaja, joka on peittämässä tuota suoraa vetoa. Keskitys tulee, onko jatkajia? Eseen loistava pusku!